Mä valitsin tämän kurssin luettavaksi kirjaksi Patim Statovskin, mä en tiedä miten toi nyt lausutaan, kirjan Kissani Jugoslavia. Patim on syntynyt vuonna 1990, eli on nyt tällä hetkellä 33-vuotias. Hän on itse Kosovon Jugoslaviasta, on albaani, ja hän on muuttanut Suomeen 2-vuotiaana. Ja tämä kirja Kissani Jugoslavia on myöskin kertoo itse asiassa Kosovosta ja kertoo myöskin tästä aikakaudesta, mitä hänkin on Suomeen tullut. Teos oli siis Kissani Jugoslavia, joka on julkaistu vuonna 2014 alun perin suomenkielisenä, jonka on kustantanut Otava. Siitä on myös tehty käännöksiä muun muassa englanniksi, ja se on voittanut muun muassa Suomessa Helsingin Sanomien kirjallisuuspalkinnon ja on ollut ehdolla myöskin ulkomailla ihan merkittäville kirjapalkinnoille. Tämän kirjan aiheena on rasismi ja pakolaisuus ja semmoinen niin kuin yhteiskuntaan sopeutuminen. Lyhyesti selitettynä tämän kirjan juone voisi sanoa, että se kertoo samanaikaisesti elämästä Kosovossa juuri ennen sotaa ja silloin kun sota on just alkanut, ensimmäiset vuodet, ja siihen kun Kosovon sota on päättynyt, ja kosovolaisen nuoren miehen elämästä Suomessa nykypäivänä. Ja tämä kirjan päähenkilö, tämä nuori mies, tapaa matkan varrella aika mielenkiintoisia henkilöitä ja hahmoja, jotka sitten auttaa häntä kohtaamaan omat pelkonsa tosirakkautta etsiessä. Ja vaikka tavallaan tässä on vain yksi päähenkilö, niin mä jotenkin koen, että tässä kuitenkin oli tavallaan 2 päähenkilöä, eli tämä menneisyyden henkilö, eli äiti, ja sitten tämä nuori kosovolainen mies nyky-Suomessa. Tämän äidin nimi on Emine, ja Emine on periaatteessa kuka tahansa muu nuori, jolla on tosi suuret unelmat elämästä. Kunnes todellisesti käytännössä kattaen paiskataan näköä kuin suoraan kuin märkärätti, kun hänet sitten myydään naimisiin, ja tämä aviomies ei ehkä olekaan kuitenkaan sitten ihan sitä, mitä olisi niin kuin voinut unelmissaan toivoa. Ja hän ei ole monistakaan asioista niin kuin välttämättä ihan samaa mieltä, mutta kuitenkin niin ehkä sitten kuitenkin niin kuin omistaa elämänsä sille aviomiehelle ja lapsillensa ja aika harvoin niin kuin pyristelee vastaan. Välillä sanoo vähän vastaan, mutta ei niin paljon kuin ehkä olisi oikeasti itse halunnut. No, kirjan varsinainen päähenkilö on nuori filosofian opiskelija Bekim, joka on saapunut Suomeen lapsena vanhempiensa kanssa pakoon Kosovossa olevaa sotaa. Ja nykypäivänä hän yrittää löytää paikkansa maailmasta ja koittaa löytää juurikin sitä oikeaa rakkautta, joka vaan ei tunnu osuvan kohdalleen. Hän on luonteeltaan aika tämmöinen miellyttäjätyyppi, vaikka pinnan alla kyllä ihan selkeästi kuohuu tosi paljon ja on semmoisia käsittelemättömiä tunteita todella paljon. Tämä romaani keskittyy samanaikaisesti Kosovon Pristinaan sekä sen ympäröiviin pieniin kyliin, että Suomeen Helsinkiin lähinnä. Ja tässä romaanissa käsitellään tosi paljon näitä kosovalaisen ja suomalaisen kulttuurin eroja, muun muassa hygienian ja muun siisteyden osalta sekä ruokakulttuurin osalta. Romaanissa käsitellään myös jonkin verran muslimiuskontoa sekä sitä, kuinka jotkut sen harjoittajista on hyvin ehdottomia tavallaan, että mitään muuta uskontokuntaa ei saa opettaa edes niin kuin käytännössä katsoa vain tiedon vuoksi, vaan pitäisi niin kuin pidättäytyä vain ja ainoastaan tässä muslimikulttuurissa. Siinä käsitellään myös tosi paljon suomen kielen oppimista ja suomalaisen yhteiskuntaan sopeutumista. Ja siinä viitataan useaseen otteeseen esimerkiksi siihen, että miten päähenkilön perheenjäsenet ei uskalla enää puhua omaa äidinkieltään kodin ulkopuolella Suomessa vallitsevan rasismin vuoksi. Ja kuinka niin kuin hyväkään kielitaito ei välttämättä auta yhteiskuntaan sopeutumiseen
ihmisten ennakkoluulojen sekä rasismin vuoksi. Kissani Jugoslavia-kirjassa käsitellään myös sitä, miten perheen lapset alkaa puhua vanhemmilleen suomeksi esimerkiksi kauppareissun aikana, että ne saisi olla rauhassa, ja siitä, kuinka nämä perheen lapset ei välttämättä enää myöskään osaa kunnolla sitten omaa äidinkieltään, koska ne ei myöskään ikinä käyttänyt sitä niin paljon, että se olisi tavallaan jäänyt niin vahvasti tänne mieleen. Mulle jotenkin muotoutui tämän kirjan teemaksi rakkauden kaipuu, oman itsensä ja oman paikkansa löytäminen. Tämä kirja käsittelee hyvin painaviakin aiheita, mutta taustalla jotenkin mulle jossain muodossa koko ajan tykytti sellainen tietynlainen, että mihin minä kuulun ja tätäkö tämä on, niin sellainen ahdistus siitä. Ja oikeastaan mä koin, että tämä teema oli niin hyvin vahvasti esillä alusta saakka, vaikka kirjan päähenkilö tuntikin hyvin epätoivoisesti vaan etsivä niin rakkautta ja sitä jotain, joka paikkasi sellaisen tietynlaisen tyhjyyden tunteen tuolta sisältä. Ja mun mielestä tämä oli tosi mielenkiintoinen teos. Mä oon tosi tyytyväinen, että mä valitsin tämän kirjan. Tätä kurssia varten mua itse asiassa nyt kiinnostaa myöskin todella paljon lukea lisää saman kirjailijan teoksia. Mä oon aina ollut tosi rasismin vastainen, mutta musta tuntuu, että ei näitä asioita koskaan oikein tule ehkä pohdittua ihan tarpeeksi syvästi, jos se ne on koko ajan niin kuin tavallaan päinnäköä tai silleen niin kuin esillä, että jos et saa niin kuin sen ympäröimä samalla tavalla. Et ei ehkä niinkään muuttanut mun käsitystä, mutta vahvisti kyllä näkemyksiä siihen, että miten surullista on, että jos joutuu muuttamaan pois omasta kotimaastaan ja omasta kulttuuristaan, etenkin todella nuorena, että miten ne asiat sitten helposti kuitenkin lopulta unohtuu, kun ei ole niin kuin sellaisessa ympäristössä, missä niitä omia kulttuurillisia asioita oikeasti pidettäisiin yllä. Ja sitten etenkin, kun on kyse niin kuin kahdesta täysin erilaisesta kulttuurista, jossa niin kuin Uudenmaan kulttuuri ei välttämättä suostu niin kuin hyväksymään mitään toisenlaista tapaa tehdä asioita, niin on niin kuin varmaan siis käytännössä katsoen täysin mahdotonta ylläpitää sitä omaa niin kuin taustaa tietyllä tapaa. Mä en tiedä, että miten paljon nykyisin kouluissa on esimerkiksi mahdollisuutta pitää tietoutta yllä omasta kulttuurista tai kielestä, tai miten paljon järjestetään esimerkiksi sellaisia kursseja nuorille lapsille niin kuin eri kulttuureista, missä ne pystyy pitämään niitä yllä, että onko se ainoastaan sit sen oman niin kuin lähiperheen käsissä käytännössä katsoen. Että ei sitä varmaan, tai ei varmaan ikinä oikein osaa astua sellaisen henkilön saappaisiin, joka joutuu pakoneessa jättämään oman kotimaansa. Että mä oon itsekin ulkosuomalainen ja koti-ikävä kyllä välillä yllättää ja vieraan maan. Jotkut tavat saattaa käydä välillä vähän ahdistaan, mutta mulla on kuitenkin aina mahdollisuus palata takaisin Suomeen, jos musta tuntuu siltä, mutta pakolaisille ei ole. Niillä ei ole enää kotia, niillä ei ole paikkaa mihin mennä. Et se on todella jotenkin ahdistavaa ja raastavaa ajatella, että miten paljon he joutuu kokemaan kuitenkin rasismia ja vihaa uudesta niin kuin kotimaasta. Niin se pistää väkisinkin miettiin, että miten paljon sitten niin kuin tämmöinen kohdattu viha, rasismi ja syrjiminen on sit vaikuttanut näiden kyseisten henkilöiden omaan katkeruuteen ja semmoisen vihaan yhteiskunnan ulkopuolelle jättäytymiseen ja sekä esimerkiksi siihen, että miten herkästi silloin, tai miten paljon herkemmin esimerkiksi sortuu tekemään rikoksia, kun et sä pysty tavallaan saamaan itse sinne yhteiskuntaan mukaan ja sä et esimerkiksi sä et saa työpaikkaa sen takia, koska sun kielitaito on vajaa tai on rasistisia näkemyksiä yrityksillä tai muuta, mikä ikinä sitä onkaan se syy. Että kyllä niin kuin tavallaan voisi ehkä miettiä, että mitä voisi tehdä toisin tai mitä saataisiin niin molemmat puolet ehkä kunnioittaa toisinsa paremmin. Että sellaiset ajatukset mulla jäi tästä kirjasta mieleen.